Moi! Mediataivas järjestää jo perinteeksi muodostuneen FreshUp-seminaarin torstaina 26.5. ja meillä on silloin päivän teemana digitaalinen asiakaskokemus. Ja niin kuin me tiedetään, niin digitaalinen asiakaskokemus ja asiakaskokemus ylipäänsä tulee olemaan yksi merkittävimmistä yrityksen menestystekijöistä, kun ruvetaan miettimään yrityksen liiketoimisen tavoitteiden saavuttamista. Asiakkaiden tiedonetsintä, ostaminen, palvelu, erilaiset toimenpiteet menee entistä kiihtyvämmällä vauhdilla verkkoon ja se yritys, joka ei siellä suoriudu riittävällä tasolla, antaa merkittävää etua kilpailijoille. Niinpä meidän tavoitteena, tämän päivän tavoitteena on auttaa ymmärtämään ja jäsentämään, miten digitaalisia palveluja pitää rakentaa, miten niitä pitää suunnitella, johtaa ja kehittää, jotta yritys suoriutuu hyvällä tasolla muuttuvassa maailmassa. Meidän tavoitteena on myös auttaa ja lisätä osaamista, toimintamalleja ja työkaluja siitä, että mitä pitää ottaa huomioon yrityksen liiketoimintaa kehittäessä digitaalista näkökulmasta. Hei, mun nimi on Jan Landén ja mä toimin Mediataivaalla operatiivisena johtajana. Mä osallistun myös meidän digiprojekteihin konsulttina ja mun työssä painottuu digitaalisen liiketoiminnan jäsentäminen ja kyvykkyyksien rakentaminen. Asiakaskokemus muodostuu yrityksen ja asiakkaan kohtaamisista ja tätä nykyään valtaosa näistä kohtaamisista tapahtuu digitaalisissa kanavissa. Tuotteet, palvelut ja hinnat ovat usein eri yrityksillä melko samankaltaisia. Asiakaskokemus sen sijaan on uniikki ja ainutkertainen. Asiakaskokemus onkin paljon merkittävämmässä roolissa niin ostopäätöksessä kuin asiakaspysyvyydessä. Asiakaskokemus edellyttää yritykseltä uudenlaisia kyvykkyyksiä. Tarvitaan uutta osaamista, teknologiaa ja prosesseja. Omassa puheenvuorossani keskityn näiden kyvykkyyksien rakentamiseen. Tervetuloa Mediataivaalle FreshUp-tapahtumaan 26. päivä toukokuuta.